Lätkässä fysioterapiaa. Medirex. Hermeksen matkassa mukana. Medirex huolehtii pelaajien testauksesta ja kuntoutuksesta. Medirex. Thomas Westerlund on. Morjesta. Ensin tähän alkuun onnittelut 3 pisteestä. Teillä varsinkin tuo ensimmäinen erä mun mielestä tosi hyvää pelaamista, jos se ihan alkua oteta siitä lukuun. Ja sitten kolmannessa erässä silmiinpistävä hyvää peliä mielestäni johtoasemassa pelaamisessa. Toinen erä oli hyvin erikoinen. Miten sä näet tuon 60 minuuttia? No joo, kyllä. Et kokonaisuudessaan niinku iso parannus tuosta aikaisemmista peleistä, että tässä on turpa otettu aika monta peliä. Niin tietenkin iloinen, että nyt se voitto tuli. Ja ekat 35 minuuttia mun mielestä niin kuin hyvä peli meiltä ja 6 maalia. Ja sitten joo, hyvää toi viimeinen erä johtoasemassa pelaa. Kyllä se meni passiiviseksi, mutta kyllä se tämmöisessä henkisessä tilassa meneekin. Että ei ole vähän aikaa voitettu, niin kyllä se alkaa se mailla tärisee siinä. Mutta hieno juttu, että pystyttiin voittamaan. Joo, mitä sanoisit, mikä sun mielestä oli se suurin muutos nyt noihin aikaisempiin, kun te sanoit, että teillä oli vähän vaikeampi jakso olla, niin mikä tänään oli se suurin muutos tuossa pelaamisessa? No mä oon tuossa varmaan aikaisemminkin sanonut tuossa tutopelin jälkeen, niin ollaan aika niinku perusasioihin palattu ja lähdetty juurta jaksaa käymään noita meidän sovittuja juttuja ja mitä me halutaan pelata ja pelillisiä juttuja, niin kyllä se oli tänään se iso juttu, että pysyttiin sovituissa. Sitten tuli muutama maali, missä ei oltu ihan niinku hereillä eikä tehty sovittuja juttuja. Mutta se oli niinku se iso juttu, että tänään niinku pelattiin kimpassa suuri osa pelistä. Teillä nopeasti pelit jatkuu, niin mitä sanoo, onko teillä joku tietynlainen teema nyt tässä lähiaikoina ja miten tätä tulevaisuuteen nyt katsotaan tätä teidän hommaa? No kyllä me sitä isoa kuvaa nyt katsotaan, että se punainen lanka ja sovitut asiat näkyy siellä. Et vaikka tänään voitto tulikin ja 6 maalia tehtiin, niin kyllä meillä on aika paljon hommia vielä tuossa noin eessä. Että ei se vielä kauhean täydellistä pelaamista ole. Joka tapauksessa, vaikka se täydellistä pelaamista olekaan, niin 3 pistettä tänään. Ja tsemppiä tosiaan tuleviin matseihin. Jes, kiitos. Tänään mun silmiin aika erikoinen lätkämatsi. Mitä sä sanoisit tuon 60 minuuttia? Joo, aloitettiin hyvin ja saatiin muutenkin kyllä hyvä peli, mutta sitten yksittäiset nukahdukset tänään maksoi Espoon huippujoukkoa ja siellä on taitoa ja ne pelaa miehekästä lätkää, niin niitä vihonviimeisiä vastustajia tässä, että tommosia yksittäisiä nukahduksia, ne kyllä rokottaa niistä kovalla rosentilla ja se tänään kostautui, mutta kyllä mä oon ylpeä kuitenkin tosta, miten sen kuudennenkin maalin jälkeen niin ei luovutettu ja joukkue pysyi kuitenkin tossa ja pelattiin, nähtiin se mahdollisuus siinä kuitenkin vielä olemassa. Jos ei muuta, niin ainakin pystyä pelaamaan laadukkaita vaihtoja ja tehdä sitä, mitä se meidän juttu on nyt ollut tuossa se parikymmentä peliä reilu, niin sillä pitää olla ylpeä joka jätkästä, kuka tuossa tänään kuitenkin pelasi. Ei luovutettu ja vaikka vähän pomppia ei ollut, sitten nukahdukset maksoi, niin kuitenkin laitettiin 60 minuuttia kaikki peli. Joo, tosiaan välillä se tuntui siltä, että tuo maalin hinta teillä oli huomattavasti kovempi kuin Kiekko-Espoolle. Toki Kiekko-Espoolta myös hyvä ottelu tänään, ei siinä mitään, mutta tällainen tuntuu, että vähän joka pomppi, joka olisi voinut johonkin suuntaan, niin tällä hetkellä se meni heille, mutta kyllähän se näinkin on tietenkin myös tuo, miten sanoisi, tuuri syntyy tekemällä, eli heiltä myös ihan hyvä peli. No joo, siis ehdottomasti ei mitään pois vastustajalta, että kyllä Espoo pelasi hyvän pelin, niillä on tuossa haasteita ollut tuloksen kanssa ja varmaan vähän pelaamisen kanssa, niin kyllä tänään kuitenkin ne pelasi hyvän pelin, että ei siinä käy niin kuin sen enempää jossitteleminen, mutta tietysti pelin kuva olisi ollut vähän voinut olla erilainenkin tuossa, jos muutama nukarus olisi jäänyt meiltä tulematta ja olisi ehkä saatu vielä tasaisempi ottelu. Tuohon on pakko puuttua etenkin, kun olen aikoinaan jääkiekkoa pelailut ja valmentanut, vaikka en välttämättä ulkonäöstä näe, mutta pakko kysyä, että toi alivoimamaali tai ylivoimamaali, minkä he tekivät, kun ehkä vaihtoivat siinä noppa vitosen tuo ylivoimassa, tai yleensä ollaan totuttu näkemään tuossa 5-3 vastaan ylivoimassa, niin siinä taisi mennä hieman merkki sekaisin, kun tuntui siltä, että teidän nelikko lähti enemmänkin pelaamaan tuota takakolmioa pois, niin puhuitteko sitä ollenkaan ja mitä siinä oikein tapahtui? No kyllä se käytiin aamulla aika tarkkaan läpi, että menee näihin nukahduksiin siinä yksittäisillä pelaajilla, että
ei tehty sitä, mitä oltiin kyllä tarkkaan se sovittu ja katsottu, että se oli tänään, tuli ne nukahdukset tuolla ja sitten aika raaoissa paikoissa. Joo, siis toi, sen takia otin sen vaan, kun harvoin yläkameran kuvasta näkyy niin, että kaksi vastustajaa seisoo ylivoimalla kahdesta maalitolpilla. Se oli aika erikoisen näköinen tilanne. Mutta tosiaan, jos lähdetään nyt jatkoon teillä nyt taas yhden pelin viikko vaan ja pääsette vähän lepäilemään nyt, niin mitäs lähdetään sitten katsomaan tuohon tuleviin matseihin? Varmaan ensimmäisenä lähdetään nyt toivomaan, että sitä muutama pelaaja saataisiin kuntoonkin. No joo, kyllä se tietysti aina, niilläkin on merkitystä, mutta ei me niillä mennään mitä on ja tänään kyllä jätkä kuitenkin täytti paikkansa, ettei me poissaoloihin hävitty, ei missään nimessä. Että tietysti ehkä tuossa vähän näkyy osalla, kun ekaa vuotta Mestistä pelaa, niin vähän sitä henkistä väsymystä. Että nyt saadaan viikonloppu huilata ja sitten on kolme peliä jäljellä ennen sitten joulutaukoa, niin koitetaan tuossa harjoitella laadukkaasti ja puristaa sitten sieltä patteristosta, mitä on jäljellä tuohon kolmeen jäljellä olevaan peliin. Että me ollaan kuitenkin isossa kuvassa pystytty laadukas syksy pelaan tähän mennessä ja yhdet pelit ei hetka ota suuntaan tai toiseen, on se sitten murskavoitto tai tiukka tappio tai mitä tahansa, niin se seuraava päivä on meillä aina se mikin milloin merkitys ja se tämä hetki, että pitää pystyä kehittämään jokainen niin valmennus kuin pelaajakin omaa toimintaansa. Tuosta olen kyllä samaa mieltä, että peli sinänsä on ollut ihan hyvä ja varsinkin tänään ennen ulosajona minusta Eliot Cederberg pelasi mielestäni ihan loistavaa jääkiekkoa. Hyvin jätkät ottaa kyllä. Ja lopussa Dorofeev, niin erittäin hyviä paikkaa ja mielestäni tänään. Kyllä. Hei, ei mitään muuta kuin tsemppiä tuleviin peleihin. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitos.